Tervetuloa tänne Espoon luonnonläheiseen Tillinmäkeen. Tämä on hieno paikka. Täältä pystyy omalta takapihalta poimimaan mustikat ja puolukat. Mulla on nyt tässä kourallinen itse poimittuja puolukoita. Meillä on tänään esittelyssä tässä Raasilanmäen viheralueen kupeessa reilu 204 omakotitalo osoitteessa Raasilanmäki 26. Alhaisten asumiskustannusten lisäksi kiinteistön ehdottomia valttikortteja ovat lukuisat eri ilmansuuntiin olevat lasiterassit ja parvekkeet, joilta aukeaa upeat näkymät lähimaastoon. Käytännöllinen pohjaratkaisu taipuu moneen ja on ideaalinen muun muassa etätyötoimistoa ja 2 sukupolven asumista ajatellen. Vesikiertoiseen lattialämmitykseen kytketty ekologinen ja energiatehokas ilmavesilämpöpumppu sekä aurinkopaneelit mahdollistavat edulliset lämmityskustannukset. Tervetuloa ihastumaan Tillinmäen luonnonläheisyyteen ja tähän kauniiseen kotiin, jossa on helppo nauttia arjen mutkattomuudesta.